No niin, hei Bilekissa. No hei Janne Kataja. Hei, sä oot tuomaroimassa tänään Miss Helsinki -kaunottaria, niin kiinnitätkö sä huomioon tisseihin vai Peppu? Niin kuin, onko tisse vai Peppu ihmisiin? Joo. Kysyit, joo. No Peppu. Millainen on hyvä Peppu? No semmonen taaksepäin kauniisti kaariutuva. Niin kuin, ei liikaa sivuille, vaan enemmänkin taaksepäin. Täällä kuvaaja tää tämmönen lyhyt ja vielä lihavampi kaveri kuin minä, niin häiritsee, että joo, kuvatkaa häntä, hänen vatsanseutua. Meillä on täällä kuule siis journalistinen haastelu kokonaan. No onneksi niin. Sulla ei mitään patsasta kädessä tossa noin, että sä et ole patsautelua. Aivan, mullahan on toi vuoden viihdetaiteilija plakaatti, että se on vaan jotain tammeja ja sit sillä ihan pieni semmonen joku messinkinen osa, että sillä ei pysty tota hörköpanuansa ja hänen autoaan niin käsittelemään, kun hyvä ystäväni Aku Hirviniemi teki. Mä oon myös vuoden riihmäkeläinen, että jos haluatte nähdä sen palkinnon, niin siinä on aika jööti. Millainen se on, että pitäisi olla kypäräiden kanssa vai miten? No, laittakaa myös munasuojat ja avaruuden vuoksi. Kesäteatterin treenejä. Alkaa kohta meidän Törnävän kesäteatteri, ammattikesäteatteri Seinäjoella. Niin me tehdään Älä pukeudu päivälliselle, niin mä oon monen vuoden jälkeen teatterilavalla. Hame päällä vai housutjalas? Mä oon housut itse asiassa, hetkinen. Vai alasti? Siinä saattaa olla muuten kohtaisesti, mä oon ainakin alasti. Että milla meidän pitää mennä kattoo sitten se? Ottakaa kiikarit mukaan sinne ja muuten mitään lähtävää. Mä oon ihan tunnetusti Etelä-Suomen pieni munaisimpia kavereita, että Jani Johansson, erään ystäväni, sanoi, että ei sillä ole väliä, vaan kun hän on hyvin tikkava perse. Janne, apua! Leikkaatte sitten nää pois. No niin, katsokaa kohuhaastattelu. Mä jotenkin jää sanattomaksi nyt tässä. Mut hei, tiiäksä, kun me kiertään Millan kanssa kaikkia festareita, kaikkia kaupunkeja, niin voisit sä esitellä joskus Riihimäen baarit meille? Totta kai, jos sinne sitä sovitaan. Ei me mitään maksa, vaan sä maksat meidän juomat, kato. Ai mä maksan teidän juomat. No, kyllä mä voin harkita. Mutta mä oon kuitenkin tämmönen, tiiäksä, niin kun perheen isä, niin ei ihan hirveesti voi sitten, ettei tuu mitään juttuja. Ja helppoa teillä, koska teidät blurrattais kuitenkin Seiskasta, että olis vaan, että romantiikka ilmassa, kaksi blondia ja Janne. Seksikästä blondia. Niin aivan. Teillä on hyvät blurraajat, joo, että ei muuta kuin sumentakaa munkin kasvoni.